Oikein paljon tervetuloa uuden joulukalenterivideon pariin. Tänään meillä on pikkuproli Tuke mestoilla vieraana ja tänään me pelataan FIFAa samalla puolella eli kooppina. Millä mietteillä lähdetään pelaamaan FIFAa? Sä oot jonkun verran pelannut tänä vuonna FIFAa. Oot sä ilmeisesti nelostivaris futissa? Kait. En ole ihan varma. Et ole ihan varma. Se on ainakin backlock ollut tänä vuonna aika hyvä, mitä mä oon tossa käyttäjällä vähän käynyt pyöriin. Niin siellä on aika hyvää seppää. Tänään tosiaan pelataan kooppia Tuken tiimillä, Tuken käyttäjällä. Ja lähdetään pikkuhiljaa katsoa tuonne setupille, että meidän futiskemia toimii veljesten kesken. Lähdetään katsoa. Kuka on sun lempi FIFA-kortti tänä vuonna? Sä oot pelannut jonkun verran FIFAa, niin mikä on niinku se mun lemppari? Mikä on perusvarma suorittaja? Varmaan toi Mane tai Chiesa. Red Inform Mane, se on kyllä aika kiva. 44 pingi. Käydään vähän kattoo, että onks meille... Pystytään me voittaa täällä pingillä yhtään ketään. Juu, ei noilleen kyllä. Oho, mä... Hui, nyt. Ei hätää, no hätä. Meillä on Peter Tsekki siellä, ettei tässä ole mitään hätä. Ei mitään hätä. Ei riitä. Semmonen eka puoli, eikä 0-0 tilanteessa mennään tällä hetkellä. Vaikeet on. Kyllä pari kertaa päästiin tohon boksiin, mutta siellä on toi Marquez. Se ei ole silleen niinku hyvä, mutta se on niin iso. Lähdetään katsoa. Toinen puoli aika 0-0 tilanteessa ja nyt mä luulen, että... Me suoraan, kokeillaan. Me suoraan, on valmiin tekemään. Kokeillaan se, jos toi onnistuisi tosta noin. Sieltä, ui. Nice. No se oli ihan hyvä. Hyvä yrkkä, mutta... Hyvä. Sieltä... Se ei vedä. Ei mä painoin kyllä, että... Vielä. Ei ole tode, siis... Se on se sama jätkä joka kerta. Tää on jo niin turhauttavaa. Tää peli, että... Nyt te. Ja so. Sieltä, ylärivan kautta. 7 peliminuuttia takana, 1-0. Freddy, Ruotsin kuningas Jungberg painaa sieltä. Eka maali. Siis on ollut vähän vaikea taistella tähän mennessä. No. Ja sitten. Nyt on vaikea. Nyt on tosi vaikea. Ei. Se on vaan puskittu tää pois. Ui. Ei riitä. Oh my days. Miten? Se meni läpi! Ja tää pelaa yhden, että saadaan vielä yksi. Täällä yksi paikka tuohon. Et oo tosissas. Ja ylös. Nopea. Voi! 1-1 päättyi ensimmäinen peli. Toki pingi nyt oli joku 79, mutta Mutta kaverilla yksi veto ehkä maali kohti koko pelin aikana, ne teki siitä maali. No okei, okay, nyt on nelosen pingi. Nyt jos me häytää tää peli, niin sit ei tarvi enää ikinä koskea FIFAa. Onko kroatialaiset vastassa? Mitä on me käynyt kerran Kroatiassa tuolla Splitissä? Ja... Oho! Siellä itseasiassa tulee tämmönen Kroatia, full Kroatia tiimi. Hei, siis mikä tää maalivahti on tää Peter Cech? Se voi olla toi muuten nyt toinen ja viimeinen peli ton kaveri tässä joukkueessa, koska toihan ei saa siis omia silmiäkään kiinni. Maalit tulee läpi. Ei, melkein. No kato. Sieltä. Ihana maali. Yhteen ja onko Chiesa? Joo, ja Gridi. Nyt kierrätäkis maali. Kato, toista. Sieltä. Ei, ja Jungberg. Ruotsin kuningas ei tee tosta maalia. Siellä me nähdään, niin 2.2 expected meillä, Vihulla 0.4 ja juu. Täysin meidän peli. Taas meidän hyppysis tää matsi. Vielä. Ei. Vielä. Nyt on pakko tehdä. Ja sieltä Mane painaa ohi. Mä en nyt oikein ymmärrä. Miten voidaan painaa jokaisesta noista ohi? Nyt on pakko tehdä. Noniin. Hän tekee. Hell me, se on hyvä naiset herrat. Kahteen yhteen ja se on siinä. Ei siinä kovin pitkään mennyt. Mun on pakko kysyä tässä välissä, nyt kun puhutaan joulukalenterista, ollaan joulukuussa tässä jo pitkällä mennään, niin onko sun mitään joulua ja toiveita? No ei oikein. Jos sä saisit jotain päättää, niin mitä sä haluisit? Varmaan jengillä pitäis niinku, tää oli huono syöttö, mutta niinku vähän parempaa kajaria hankkeen. Oi. Siis Tuurilan laivatkin seilaa. Siis näin se vaan menee, että. Niin saakeli. Oi. Tuoretta jalkaa sinne. Tää on taas ollut taas ihan niinku yhtä päätä koko matsi. Kaverilla about 2 vetoa maalille ja molemmat mennyt uuniin. Toi Peter Cech on aivan jätettä. En voi suositella kenellekään noin huonoa maalivahtia kyllä tässä vaiheessa. Vetä vaan. Ei nyt mä en tiedä ilmassa, mitä mä teen. Ilmassa. Tää oli. Nyt saa tehdä. No. Ja siis toi Mane. Pitäisikö me ottaa Mane pois ja laittaa Sörlotti sinne tilalle vielä? Nyt saa tehdä.
Ja Sherlock, kato! Heti! Kyllä, saman tien kaveri kotetaan sieltä supersupina sisään. Sherlock painaa. Mä tiesin, kato, kotetaan se oikea kaveri, joka saa tehdä maaleja. Niin, se tekee maalin välittömästi. Manen nyt ei valitettavasti ole semmonen kaveri, joka välttämättä siinä maalin teossa. Mut hei, yksi paikka vielä saada. Yksi paikka vielä saada. Ei! Viala. Ei! 3-3 päättyi, okei. Sorret tekee kyllä tärkeä tasoituksen siihen loppuun, mutta siis kyllähän toi nyt oli taas semmonen peli, mikä olisi pitänyt voittaa niin, niin helposti. Noniin. Illan viimeinen ottelu. Hieno. Ja siellä heti 1-0. 3 minuuttia takana ja Tuke painaa. Tuke on hyvä viimeistä näkää tänne. Vielä kerran. Ei mä vedä. Aiot vielä, kato siellä. No, ja Ruotsin kuningas. Laittaa Fred Ljungberg 2-0. 9 minuuttia takana ja tällä hetkellä näyttää hyvältä. Nämä muutkin pelit olisivat näyttää tältä tähän asti, mutta tota, ehkä me ollaan lämmetty vähän tälle hitaammin sitten tähän päivään sieltä. Ja sitten saatetaan ja tehdä. Oho, no voidaan syöttää. Ja sieltä, ja Ljungberg, ja kohdalla. Ja se on siellä. Ja vähän on hyvää tietoa. No, helppo kiva. Nostain. 3-0. No, ihana maali. Nyt on kuitti, nyt on kuitti. Come on. Onko kuitti? Ja no, se on ta. Siinä. Kolme peliä se vaati, otettiin se voitto, mutta se oli aika nopea. 3 vetoa, 3 maalia tehtiin ja kaveri kuittasi ja se on siinä. Jes, Tuken kanssa pelattu parit pelit FIFAa. Pelit meni miten meni. Ihan hieno voitto loppuun saatiin aikaiseksi. Ja kyllä sitten sitä veljeskeimiä sieltä pikkuhiljaa rupesi tulee. Ja jos pitää pelaa ehkä pari peliä vielä lisää, niin olisi nähnyt paljon niinku huikeita asioita. Mutta kiitos kun tulit vieraaksi. Meillä on tässä vielä yksi pikku juttu ennen kuin pääsit lähteä kotiin kohti. Nimittäin mun yhteistyökumppani PlayStation Suomi lahjoitti meille pari joulukalenteripalkintoa, ja nyt sun tehtävä on seuraavaksi joku näistä yksi kappale valita itsellesi, ja sä saat pitää sen, mitä sieltä löytyy. Avaat sen, näytät meille katsojille myöskin, että mitä sieltä tulee, niin ei muuta kuin aina mennä. Saat valita ihan mikä tahansa suoraan sieltä keskeltä. Okei, isolla haballa auki, ja mitä sieltä tulee? Hetkinen, okei, mä en tiedä, tuttu K18 peli. Uncharted paita taitaa olla tää, lähdetään katsoa tosta. Tommonen, no se on kyllä aika hieno. Hei, hyvää joulua. Se on sulle uusi paita, niin Tuke pääsee tätä ehkä joskus 4 vuoden päästä pelaa Unchartedia ja voi laittaa sitten paidan ehkä päälle ekaa kertaa, mutta onneksi olkoon. Hyvää joulua. Kiitos. On siinä. Samoin. Kiva, kun tulit videolle mukaan. Ja muistakaa tosiaan, että Tuukka Instagramista haltuun nimellä. Mä voin linkkaa sitä alle. Käykää seuraa Tuke IG:ssä. Muistakaa, että likevideolle seuratkaa mun tubeen. Huomenna tulee taas uusi vieras uudessa joulukalenterivideossa. Nähdään silloin. Moi!